parhaat pulloapajat? Se on Amarillo ja linja-autoasema ja Alepubi. Eikö se vähän paljasta niinku sun liikesalaisuuksia tässä? Veteripuisto. Se on mun reviiri. Se on sun reviiri. Entäs joku tulee sun reviirille? Laajentaa mihinkään päin. Sitten on Pärskepuisto sitten. Entäs joku tulee sun reviirille, mitä sitten? Ei niillä ole asiaa. Onks teillä niinku sellainen jengeillä on niinku Brooklyn ja Harlem, niin onks se niinku oma alue missä Sitä mä ihmettelin nyt tässä kentällä, kato, niin minä olin jo 6 pintaa suurin piirtein, 7. Niin jumakaut sentään, niin normaalisti tulee tonne kentälle, tai ei nyt, että nythän ne on täällä kentällä, mutta tonne Alepuvi ja Amarillon nurkille, niin ne tulee 10 pintaa. Tulee kukko ja kana, kanotti ja mela. Kukko ja kanotti. Joo, niitä on viikonloppuisin, niin niitä on 6-7 kerääjää. Eikö sun pitäis sanoa niille vittu, että tää on sun reviiri? No joo, kuule, niin se on niin, että meillä on semmonen monta kertaa semmonen tappelu. Ja tiedätkö, kun mulla on S-Markin edessä, kun mulla on pyöräparkki siinä. Ja mä laitan sitten nää kassit siinä, niin kasseihin ei kosketa. Keräjät, niin kassit saa olla siinä. Mutta mulla on nyt ollut 100 kuukauden aikana, ja mulla on ollut 6-7 kassillista siinä pyöränsarvissa. Niin jumalauta on puhkaistu 100 etu- ja takarengasta. Se ei kyllä ole reilusti. Ei, kun sen ne tekee.